hieno juttu. Mutta kiitos kun katsoit tän videon. Ja saa laittaa tykkäyksiä ja laittakaa kommenttia. Ja me nähdään ensi videossa. Moi moi! Joo, eli tältä kuulostaa tää Blue Snowball mikrofoni ja mä oon ite ihan tyytyväinen tähän, että suosittelen kaikille tätä oikein lämpimästi. Ja joo, eipä tässä kummosempia. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavissa videoissa. Moikka!